Siis oikeesti, ajatteko te molemmat olette olleet manspreading? Kuinka edes kehtaa? Kuinka edes kehtaa? No mutta oikein hyvää päivää katsojat, tervetuloa katsomaan uutta toimistohaastevideota. Tuossa pari viikkoa sitten meillä oli semmonen IKEA-haaste, missä meidän piti rakentaa IKEA-tuotteita ilman ohjeita. Joten me mietittiin, että entä jos tehtäis Legolla sama? Nää on muuten pöydät. Totta. Vieläkin on pystyssä. Taas kerran meillä on mielivaltainen tuomari Nikita paikan päällä, joka voi heittää rangaistuksia ihan milloin vaan, ihan mitä vaan. Eiköhän laiteta haaste käyntiin. Bring in the Legos! Let's go, vai pitäis sanoa Lego? Mitä paristo sanoi, kun astui Legon päälle? No. Nauroit! Oliko se vai? Oli. Oh god. Kun mä vihelän, niin saa vaan silmät. Aina vaan heti, jos varmaan joku jatketaan vaikka silmät, niin saa turpaa. Itse asiassa, Roni, koski eka Legoihin. Ui vitsi! 2 minuuttia ilman käsiä. Mä näin tän tuleva. Koski samaa. Koski samaa. Koski samaa aikaa. N-Y-T. Ei mitään. Okei. Mun on todella vaikea hahmottaa, mitä tästä tulee mitään. Tosiaan me ei myöskään tiedetä, että mitä nää on. Mitä näistä niinku valmistuu. Mä tiedän jo. Okei, jotkut tietää nää. Mä en mitään hajua. Ei niinku. Se on kevin sama juttu kuin muut. Se on ihan obvious. Te voitte pyytää multa vinkkejä. Että minkä toi jo. Mutta mä vedän vesipyssyllä teitä. No, anna vinkki. Tässä on siis vinkki. Ah, siitä menenkin jo. Joo, kiitos tästä. Niin, 2 minuuttia on mennyt. No niin, sit aletaan tekemään. Tiedän tasan tarkkaan, mikä tää on. Oh my god. Hei, tän piti olla helppo. Tän piti olla helppo. Unohdit varmaan, että meillä ei oo kellään ollut lapsuutta. Jos tää on helppo, niin mä en edes halua tietää, mikä on vaikee. Tässä ei ole mitään järkeä. Mä en saa tästä niinku mitään järkeä. Tässä on niinku silmät. Sen mä tiedän. Tässä on silmät ja siivet. Paina mulla on vaan tyhmää. What the fuck? Mitä mitään järkeä? Mä vaan... Kerro ihmeen. Sulla ei pala päälle kuin meidän. Meillä on ihan eri juttuja ollaan silleen. Kurkitaan silti toiselta. Nyt mä sen keksin. Nyt toi se puuttuva palanen. Noniin. Puuttuva palanen. Kevin on kyllä niin lähellä, että sä sais sanoa. Nyt mä sain tonne vielä yhden palan lisää. Hei. Kolmas. Kevin on valmis. Hei! Kevin voitti! Mikä se oli? Kevin, tiedätkö mitä sä voitit? Voi. No mitä mä voitan? Se mitä nyt käydä tiskaamassa. Pääsit helpolla tällä kertaa. Saa kattoo! Saa tehdä! Mä oon huono, jos oot pränkännyt meidät ihmot kertaa, että se ketä koskee ensimmäisenä, niin saa rangaistuksen, niin ketä ei koskee enää. Saa me jotain? Ei. Tunnen, että tässä ei oikeat ratkaisu. Tää on vaan luovuudesta kiittääkin. Mulla on pakko sanoa tähän väliin, että Jani on fiksua, koska et ole vielä avannut noita pusseja. Minä ja Kevin kaadettiin kaikki läjää. Asiat, jotka niinku oli yhteydessä toisiinsa, niin ei enää ole. Miksi kerroit tän Danielille? No musta tuntuu, että me ollaan täällä koko loppupäivä. Kato nyt tätä, tää on oikeesti joku vedenalainen linna. Tässä käy mitään logiikkaa. Mitä nää on? Mä tiedän, mikä tää on. Tiedän. Varmaan tiedän. Tiedän. Mäkin tiedän. Maailman ahdistavin yrittää rakentaa Lego-palapeli ilman ohjeita. Tässä on mitään logiikkaa, jos vaan pieniä palasia. Nyt kun tämmöset leipalaatikot, jos nää kuuluu, jos näillä on joku funktio tässä. Vaikka että ne on vaan just semmosia, että ne on ottanut, kato nää 6 vuotta, ettei varmaan tiedä yhtään mitään. Mistä kaikki ylimääräiset sä oot tohon? Ne ei edes sovi keskenään mihinkään, eikä mistä ohjeihin, koska niin. Ohjeihin voi tukehtua. Tässä kansi ja lähti hakemaan semmoista mentaliteettiä, että ei oo oikeet vastausta. Niin, luovuudesta pöydät. Kevin, I am your father. Cheese. Cheese. Say cheese. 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 Hampurilainen. Jesus Christ. Cheese. Let's go. Okei, tässä ailissa mä voisin paljastaa. Joo, paljasta vaan. Tällä kertaa on yksi sellainen twisti tässä, että jos te teette tämän asian, niin te voitatte niin automaattisesti. Okei. Okay. Okay. Eli saa koittaa ihan mitä vaan. Oliko tää? Ei. Vitsi. Edelleen vinkin voi saada, jos joku haluu. Okei, okay, pota vinkin. What? En tosunut. And nobody. Danielista tuli Angry Bird. Se on edelleen yrittää sitä juttua. Se voi olla joku fyysinen, se voi olla joku sanominen. Taitaa fyysinen juttu. Tähän saa nyt. Ai siinä yks punnerus on tosta tollanen ja sitten äksyppy. Onks se se? Ei. Flossaus. Me tehtiin lapsuudessa sitä aika paljon. Okei, lasti. Oh, mä tiedän. Pieruääniä. Mitä lapsena tehtiin? Tehdään kyllä käsillä se juttu. Ha! Got it! Noniin! Ja sieltä! Osaatko se? Osaatko se? Osaatko se? Osaatko se? Saa avaa silmät.
No niin. No niin, nyt alkaa näyttää siltä. Voi ei. No! Oh my god. Miettikää, että jokainen palata pitäisi oikeesti mennä yhteen tiettyyn oikeeseen. Mulla tippu pää tonne noin. Täällä on mies ja nainen. Anteeks, tällä kanavalla ei tollaista heitetä. Mä vaan testasin sen. Okei. Täällä on miehen kroppa. Nyt sinne pipi. Tuomari, eiks tossa tuu jotain rangaistusta? Voidaan me kaikki myöntää, että kaikki rakennetaan näitä uhkoja, koska me ollaan sisällä tiedetään, että me ei osata rakentaa tätä kaikkea muuta. Ukoista on hyvä lähtö. Toi on kyllä, toi on erittäin totta. Jos me kaikki saatais ohjeet ja koetta silti rakentaa tätä ja me ei onnistuttais. Wow! Sulla tulee niinku ihan oikee lentokone. Se on sukellusvene. 7 tuntia ja 6 terapiavierailua myöhemmin me ollaan rakennettu omat versiot viimeisestä Lego-paketista. Tähän meni niin paljon aikaa, että sovitaan niin, että ne katsojat saatte päättää, että mikä näistä oli paras ja se voittaa. Käy. Hyvä, koska ei olisi ollut vaihtoehtoja. Haluatko aloittaa? Sä näytät siltä, että sä oot valmis. Aloitaan Kevinistä. Aloitaan. Piruja. No aloitaan musta sitten. Okay. No niin, ootte sitten valmiin. Tulkaa tarina. Menkää tohon istumaan niinku lapset. Voit kääntää se sinisen valon tähän muuhun, niin vähän dramatiikka. Joo. Sininen valo. Tätä varten olette syntyneet. Näissä 4 meressä oli 1 aarre, joka oli arvokkaampaa kuin mikään muu. Tänne teille esitellään Trion. Itse asiassa kaikista heikoin Sharknado 3000. Wow! Latest edition. Wow. Hänellä on laserit, jotka ampuu laseria. Surprise. Hänellä on turbiinit, joilla hän kulkee nopeammin kuin ääni vedessä. Kuinka nopeasti ääni kulkee vedessä? Nopeasti. Sharknado tästä triosta oli kaikista heikoin. Ja sieltä varmaan yhdessä, että porukka ihmettelee, miten voi olla, että Sharknado on kaikista heikoin? Miten se Sharknado on? Kyllä. Tässä näette, on aarre. Ja aarre havitteli muuoin Herttuatar Nella, jonka reis valitettavasti päätyi kohtalokkaasti. Mutta ei Sharknadon puolesta, vaan meidän herran puolesta, joka on lukittu kaikki alakavereidensa puolesta tyrmään, kalatyrmään. Saan esitellä hänet. Hän nimensä on Pete. Valoa, nyt sitä dramaattista valoa. Tälle kaverille, eläinsikehtuille. Ja nyt te kysytte, että eikö nyt ollut kolme? Näistä kolmesta vieläkin vahvampi, mitä ei edes olla saatu tyrmään. Onko tuo haluttu? Tuplahaulikko Pete. Mitä? Wow, oliko sinun kädet siellä ravulla? Mitä? Pete on rapu, jolla on pyörä. Sillä on 6 jalkaa, se ohjaa 2 jalalla, ampuu 2 ja 2 voi käyttää vaikka käsimerkkiä näyttämiseen, jos se haluaa. Tää trio hallitsee 4 merta. Jos lähet kettuilee, käy niinku Annalle. Vai ne, mikä se oli? Siis kova. Erittäin hyvä. Tarina, yllätyksiä, pidettiin niinku yleisö varpaillaan. Mm. Okay. Viime tarinan sankarit oli 4 meren sankareita, mutta tämä seuraava kolmikko on 7 meren hurjimmat varkaat. Ei ole 7 merta. On. KBS. Mun mielestä se on 7 meren. Onko se? En mä tiedä. Nää tosiaan ryöpää kaiken, mitä ihmiset. Joo. Tässä on tosiaan 1:1 aivan oikein rakennettu vesisukkula. Ja jos me käännetään tää ympäri, niin siellä on Pena just pöllinyt pyörä veden alta. Ja tavataan kattoa, että näette sinne sisään. Niin täällähän on lopputrio, löytyy ohjaajaa ja timantteja. Okei, Kevin, sun vuoro. 1987 Tuusula oli Suomen hienoin kunta. Mutta sitten tuli Kerava. Keravan kuningas päätti hyökätä Tuusulaan ja vallata Tuusulan. Sitten Kerava voitti ja Tuusulasta tuli Keravan varjo. Mutta ilman Keravan kuninkaan keksimää helikopterin lentokonetta eivät olisi voittaneet. Tässä on replika kyseisestä helikopterin lentokoneesta. Siellä on tommoset AK-48, siinä on propellit, se pystyy lentää ylös, se pystyy lentää eteenpäin, se pystyy myös lentää takaperin, koska miksei. Mutta se mikä tästä tekee kaikista hämmästyttävimmän on ratti. Näettekö? Se on Bluetooth-ratti. Se toimii Bluetoothilla. Älä viitti. Se ei tarvi olla missään kiinni, se toimii... Niin, mut sit tulee myös tommonen bunkkeri. Sit tulee bunkkeri, jos haluu. Niin mä unohdin kertoa sen, että
Niin että, niin ja sitten, että tota noin, että, eli. Sit se voi laskeutua näin. Ja sit sen jälkeen, sit tulee bunkkeri, mihin keravalaiset voi majoittua. Mä veikkaan, että USA:n armeija voi olla sun yhteydessä lähipäivin. No mut okei, katsojat. Nyt te saatte päättää siellä kommentti-sectionissa, että kuka meistä oli paras. Totta kai perustelut kansi antaa myös. Menikö tosta just? Hai. Sharknado 6000 lentävällä aluksella. Voi olla. Vaan tykkäys, jos näit sen. Noniin, mennään seuraavassa videossa. Moi.